Päivää vaan kaikille taas. Nyt olisi vuorossa esitellä tämmönen linnunpönttöjen tekokone. Jotkut sanoo tätä pönttösorviksi. No, olkoot mikä vaan, mutta tää on tämmönen traktorin perään tuleva. Ulosotosta otetaan voima ja siellä on hihinan välityksellä pyörittää tämmöstä putkimaista porraa, millä porataan pölökkyyn reikä. Näitähän on näitä tämän tyyppisiä koneita. Enimmäkseen ne on sähkömoottorilla toimiva, mutta mulla nyt on tämmönen traktori ulosotosta toimiva kone. Ja mä oon tämän itse tehnyt. Vuonna 1997 tää tuli valmiiksi. Mä tekin tämän Haukiputtaan ammattioppilaitoksessa päättötyönä. Ja tää on sitten ollut mulla ja mä oon jonkun verran tällä sorvailu tai porrailu pönttöjä. Tämmöisiä enimmäkseen näitä pienempiä. Sitten tähän kyllä löytyy tää isompikin terä mulla. Tämmönen 23 senttinen, millä pystyy tekemään sitten telekan pönttöjä. Tulee vaan neljällä pultilla kiinni tuonne. Pystyy vaihtamaan. Tässä on taunuksen jako on näissä pulteissa. Mä sattuu olleen silloin taunuksen vetoakseli. Mä ajattelin, että mä sen laitan tuohon. Ja mä sitten sorvasin siihen ihan oikea akseliin. Ja se on tämän näköinen. Tällä koneella tehty pönttö. Porattu pönttömalliksi. Sieltähän jää tämmönen hylsy jää, niin nämä on sitten ihan hyviä tommosia, jos haluaa sorvata. Tästä voi vielä sorvatakin jotakin puusorvilla. Yleensä koivusta tulee tehtyä, niin koivusta tulee saa sitten. Ja. Sitten voitaisiin vähän katsoa näitä teknisiä yksityiskohtia. Joo, ja sittenhän tässä on niinku tämä syöttö tapahtuu. Tuo 50 akseli, johon on sorvattu tommonen harva kierre, mikä se nyt oli tämä kierteen nimi. Ja sitten nämä on nämä, tämänkin pyörän, niin tämän mä pyöräytin mankelisa pyöräytin tämmöistä putkia, huonekaluputkia, ja tämäkin on ihan itse tekone. Ja nämä kaikki laakerit, täällä ei ole mitään muuta kuin liukulaakerit, siellä on parinkympin välys, onkohan kymmenesosa millin välys ja rasvanippa. Ja tuo syöttöruuvi, tämä ruuvi on sillain, että siinä on puolet vaan on kierrettä ja sitten tämä toinen pää on mä palaitan kuvausvalon päälle. Toinen pää on sitten tämmönen sili. Eli kun mä tuolta pyöritän, niin se on sen takia tää toinen niinku sili, että se vaan niinku ohjaa ja pitää. Pitää sen, ettei tarvi mitään muita, kun se on vaan rullilla tuossa johteiden päällä. Tuo on minun oma idea, minkä toteutin. Ja sitten täällä on toisessa päässä, tässä taitaa olla oikeat laakerit. On ne oikeat nuo laakerit, ne pukkilaakerit on näissä. Mutta näissä on sitten liukulaakerit, tuommoiset sorvatut vaan. Ja tässä on sitten tämmönen kierre näillä leukoilla, että toinen on toiseen suuntaan ja toinen toiseen suuntaan. Ja nämä kaikki polttoleikkaushommat, niin siellä oli semmonen kone, että piti piirtää paperista. Paperista vaan piirrettiin tommonen kappale, mikä haluttiin leikata ja se laitettiin semmoselle mustalle alustalle ja se optisesti seurasi sitä. Se kone. Sitä reunaa. Niin semmoisella koneella leikkasin nämä kaikki palaset tähän. Näissä, tuossa piti sitten vähän, tähän piti tehdä tämmönen profiili, niin nämä on koneistettu Jyrsin koneella. Se on niinku Jyrsin koneellakin pitänyt tehdä vähän. Ja sitten kun katsotaan tätä täältä, niin täällä on tää kolmipistekiinnitys. Ja sitten täällä on hihinan veto. Siellä on pukkilaakerit. Ja tämä oli tää, nää hihinat oli siinä mielessä, nää on niinku jotakin pyykkikonehihinan kokousta. Mä menin vaan yhteen liikkeeseen noitakin hakemaan, että en ollut tehnyt edes näitä hihinapyöriä vielä silloin. Niin menin hakemaan noita hihinoja ja
Onko teillä jonkunnäköisiä hihinoja ja sitten sieltä löytyi semmoset, että tuommoiset hihinat ja sitten mä sen perusteella sorvasin nämä hihinapyörät itse. Levystä leikkasin ja sorvasin ja tuohon piti tuohon hihinaan, tähänkin profiiliin, niin pikaterästangosta tehdä tota niin, sopivan mallinen terä. Samoin kuin näihin lattakierteisiin, niin näihinkin tekkii itse hivuen terä. Siinähän oli sitä sorvaushommaa, kun piti sorvata ulkokierre ja sisäkierre ja vielä molempia suuntia ja mutterit vielä osata tehdä niihin. Joo, ja sitten nimenkin mä sille laittoin, siitä tuli tommonen sitä nimestä ja tarratkin teetin tuolla IZKY:ssä silloin. Teki tarrat mulle tähän ja katsotaanpa tuota terää, elikkä niin se nyt pikkusen näyttäisi olevan ruostetta. Jos tuota kattoo tuota terää, niin siinä kuitenkin on tuo pikateräs on tuossa. Se on niinku höylän terä, että tää on vaan mikillä hitsattu sitten tää teräpala kiinni. Ja kolme teräpallaa ja mä patan tuon pöllin pois tuosta. Joo, elikkä nyt otin sen pöllin pois ja niin ne on pikkusen niinku sillain vinoosa nämä tuolla leikkuusuuntaan, että se pikkusen niinku viiltää tuo terä. Ja se minkä hoksasin, niin mikä oli tärkeää sitten, kun mä ensin vähän liian kappeita teräpaloja tähän yritin laittaa. Tuossa se muuten näkyy tuo pikateräs vähän kirkkaampana. Että tämä teräpalan pitää olla siis tuohon putkeen nähen tai tuohon putkeen seinämään nähen niin tarpeeksi leviä. Että se tekee siihen puuhun tarpeeksi leviän uran. Eli jos katsotaan tätä pönttöä, niin tätä aiota, niin eli tämä ura pitää olla tarpeeksi leviä, että se puru mahtuu tulemaan pois. Mä sitä ensin tekkiin liian kapiat tosiaan näistä ja hitsasinkin tuohon tommoseen niin kuin kierteen, että se vettäisi sitä purua, mutta eipä siinä tarvinnut mitään muuta sitten loppujen lopuksi tehdä, kun että se on tarpeeksi leviä vaan tämä. Joo. Täällä on sitten tämä isompi terä, niin täälläkin on vain kolme teräpallaa ja tässä nyt näkee, että tässä on kokkeiltu vähän kaikkia. Siinä oli semmoista tärinähommaa, niin mä sitten laittoin tähän tämmöiset laahaimet perään. Kyllä se tämäkin saatiin sitten ihan hyvin toimimaan. Tämäkin terä. Tämmönen kone täällä Karjalavossa. Valamettikin on tosiaan siellä omansa tallisain. Vanhan talon Karjalato. Mitäpä tästä vielä osaisi sitten kertoa? Tässä on tämä kiristyshomma. On toimii näin ja tuolla sitten näkyy nuo rullat. Nuokin on vaan sorvattu tuonne, se menee tuossa. Siihen on pantu vähän peltiä päälle, että se ei tuo puru olisi tuossa oikein. Assuisi tuossa johteiden päin. Joo, eli tämmönen esittely oli nyt tästä koneesta ja jos tykkäsit, niin peukuta ja jos haluat nähdä, tai tehdäänpä sillä, että jos haluat, että tänä keväänä tehdään tällä koneella pönttöjä ja muuta, niin pistä yläpeukkua. Sitä tulee mun mielestä normaalia enemmän niitä yläpeukkuja, niin tehdään sitten tästä semmonen video. Tuossa meinaa olla vähän lunta tullut tuota noin niin katolta ja jäätynyt, en mä tiedä saanko mä noita talliovea auki nytten kovin äkkiä. Niin katsotaan nyt, että missä vaiheessa sitten tulisi se pöntöporrausvideo. Mulla tuolla oli
Oli noihin isompiin pönttöihin, olisi matskua ehkä tiiossa tuolla. Oli semmoista isompaa tukkipuuta, mitä ei ollut hakkuri huolinnut, niin ajattelin kysyä, että saisiko siitä siipasta muutaman pönttöaihio. Ei mitään, niin katsellaanpa sitten taas. Tuossa olisi tosiaan pari tuommoista tyviä, jotka ehkä leivannut hakkurille. Nuista voisi tehdä pönttöjä, telekän pönttöjä. Vai onko se liian arvokasta? En tiedä. Mutta voisi kysyä, että saisiko tuosta ottaa pari pätkää. Joo, ja siellähän oli siellä tosiaan, kun mä ammattikoulussa tekkiin tämän, niin Kokkosen Kyöstihän siellä opetti minut sorvaamaan. Se oli konnistuspuolen opettajana silloin aluksi. Sitten myöhemmin oli Ahava Seppo. Ja sittenhän siellä oli levypuolella oli Timosen Helio. Ja se opetti näitä kaikkia leikkaamaan ja taivuttamaan ja hitsaamaan. Ja Puuperä Jussi oli ammattimiehenä. Sitten oli osastopäällikkönä oli Jurvelinin Mikko. Silloin myöhemmässä vaiheessa alussa oli Pekkalan Jaakko. Siinä oli ne metallipuolen opettajat. Että tosiaan niin nämähän opettajat ei tätä ole käsittääkseni nähneet toiminnassa tai valmiinakaan, koska tämähän tuli, se oli maalausta vaille ja muuta, se ei ollut ihan valmis, kun mä toisin kotiin tämän koneen silloin sieltä. Niin tässäpä tulee nyt aika monen vuoden jälkeen. Montakohan vuotta sieltä tulee, montako kymmentä vuotta sieltä tulee aika. Niin, terveisiä vaan kaikille koulukavereille ja opettajille, jos katsotte.